Tässä taas, olikohan aiemmin, kun mä kuvasin 3 luukkovideota saman päivän aikana. Ja nyt koitan hieman erilaisella taktiikalla. Toi johtuu tuo erikoinen valaistus siitä, että tuossa takana palaa semmonen valotaskulamppu. Kun semmonen löytyy kotoa, semmonen aika hyvä, mutta tässä nämä lukot. Siinä on oikein tommonen taas raskas vielä. Tuollainen. Tuo valaistus vähän vääristää värejä. No joo. Harmi, että tuota ei saa himmeämään. Tässä on toinen. Tää on kauhean jäykkä. Mihin suuntaan tää nyt liikkusoi? Noi! Se on ihan toimiva lukko. Päätän siitä, että se on toi ikivanha tommonen niin sanottu kahva lukko, niin se on ollut ilmeisesti jossain ovessa. Kun se on ruostuneen näköinen, niin se on ollut jossain ulkovarasta ovessa tai aitaovessa tai lako-ovessa. Vaikea sanoa, kun minä näen huutonetistä aikana huusin. Tää tuli sen saman huuvan mukana tämä. Mutta tämä vaikuttaa aika lailla, että olisi arkun lukko. En tiedä, ei kai ovissa näin isoja, mutta kun tuossa on toi, mihin toi mikä tuo avainkoodu, miksikä niitä sanotaan. Että joltakin puheessa olisi, niin tää voisi olla myös ovenlukko. Sit kun vielä katsoo, tuosta. Tuossa siinä on aika pitkälle tuota vartta, niin vaikea sanoa, että minkä, mistä tää voisi olla peräsi. Tää on ihan rauta ja äärimmäisen raskas. Ajan patinoima kivasti ruostetta. Näissä on ainakin unohin näyttää tän takapuolta. Siis tätä kojeistossa on tän näköinen. Tuossa on toi kieliosa, sitä sanotaan siis kieleksi. Avainosa, mihin siis avaimen reikäosa. Ja se kouruosa, missä avaimen varsi sit kulkee. Tuossa on tommonen mielenkiintoisen näköinen laite, joka toimii niinku vanhoissa vekkareissa. On se semmoinen, joka kivasti sitten laukee sillä laukee ja leviää, kun se jännitys siitä vapautuu. Mitäkin aina tommosia. Miten nää puhe kääntyy minulla tämmösiksi? Laukee ja vapautuu, kun jännitys laukee. No joo, aika hyvin se rimmaa, mutta tossa on siis tommonen rautanen, se on tohon laitettu ja se on ihan jännityksessä. Nyt ja vielä enempi se on jännityksessä, jos sitä alkaa sit erikseen niinku tota kielekettä. Nyt tää tuosta. Noin.
se on siinä. Et semmoista. Tää on tätä luukkovideosarjaa. Voin näitä enempikin tulla, mutta tässä nyt on ainakin version taltio neljästä tätä aihetta. Mutta tämmöstä ei tässä nyt muita videoita esitellä. Tarkoitan luukkoaiheisia tältä illalta. Tässä näytän vielä kohta, että mistä se valonlähde tähän tuli. No itse seisten tässä.